mitä mä odotan yrityksiltä tulevaisuudessa? Odotan enemmän diversiteettiä, tasa-arvoa, hyvinvointia työntekijöille, mentaalista hyvinvointia, että siihen kiinnitettäisiin enemmän huomiota, läpinäkyvyyttä ylipäätänsä organisaation puolelta ihmisille ja ihmisläheisyyttä enemmänkin toiminnassa. Ja vastuullisuutta. Eli mitäs me vaaditaan? Vaaditaan vai toivomme? Toivotte ja odotte. Vaaditaan ja toivotaan vastuullisuutta, ettei tue vaikka noita itse korruptoituneita maita ja Brasilia, itse Bolsonaro, sakeli Bolsonaro alas. Pelastakaa meidän metsät. Pelastakaa metsät. Joo, ei niinku luonnonvarojen tuhlausta ja semmos läpinäkyvyys. Joo, läpinäkyvyys. Se on kova juttu. Pitäkää vesi puhtaana. Läpinäkyvyys, vastuullisuus. Se varmaan noihin sisältyy se, että työntekijöistä pidetään niinku huolta, että työntekijöiden oikeuksia ei poljeta jossain tuolla niinku kehitysmaissa. Vaikka no okei, okay, todennäköisesti nämä meidän vaatteet, nekin on varmaan tehty silleen, että on poljettu, koska hinnat on sitten alhaisia. Mä toivottaisin, että ideaalitilanteessa olisi kaikki näitä ajateltu. Harkitkaa. Joo. Ja sitten kaiken tämän lisäksi muistakaa myös, life is a party. Jos nämä on kunnossa, niin todellakin life is a party. Kyllä. Joo. Sanoinko mä sen toisen jutun vai pitäisikö? Sano vaan. En mä. Mitä sulla oli sanonut? En mä jos sanon. Mitä sä ootat yrityksistä? Mun life is a party oli joo. Tiedätkö se on tarpeeksi? Mä kerron sit lisää näitä mun juttuja marketing dayssa. Nähdään siellä.